Hello, hello, hyvää huomenta ja terveisiä Maltalta. Meitsi on täällä parhaillaan kielikurssilla. Täällä on ihana. Niinku plus 30 astetta koko ajan. Meriä ja uima-altaita ympärillä koko ajan. Taunelma. Meitsi heräili tuossa about ehkä tunti sitten, kello on nyt 10:30. Ja varttiivalla 11 me aina tavataan meidän liideri, eli siis meidän niinku ryhmän johtaja ja muut frendit tuossa alhaalla aulassa, ja sitten siitä jatketaan matkaa kohti milloin mitäkin. Kyllä. Tää päivä starttaa niin, että lähdetään 11 vähän opiskelemaan englantia. Meillä alkaa siis koulu. Mä myöhästyn ihan just, joten let's go. Täällä ollaan oikea luokkaa löydetty ja mä oon oikeesti niin kateellinen. Kaikki on ihan sikaruskeita ja sit mä oon täällä silleen. Meillä on nyt välitunti ja kuten ehkä arvata saattaa, kaikki muut syö täällä tietysti silleen niin kuin jotain leipää, sumu, tällaista. Mut Tuure syö Twixiä. Terveellinen Tuure. Siis tää on semmonen juttu, mitä mä oon aina miettinyt. Siis miten joku voi osata soittaa pianoa näin hyvin, kun mä en osaa soittaa mitään muuta kuin suutani. Tämä ruotsalainen tyttö osaa tärkeän suomalaisen sanan. Musta pippuri. Musta pippuri, oi kyllä. We love to ne sanoit, että rakastaa moi. Meillä on nyt siis välitunti. Ja mä ajattelin, että mä haluan tässä välitunnin aikana nyt vähän kertoa teille tästä koulunkäynnistä silleen tarkemmin, koska Suomessa me istutaan 6-8 tuntia yhden ja saman pöydän ääressä ja päätetään kirjasta kaikki asiat silleen. Se on tosi tylsää. Mut täällä se on enemmän silleen tietysti niinku laulun ja leikin kautta tietysti mennään. Ekana päivänä, kun meillä oli koulu, niin me tehtiin semmonen niinku testi. Kaikki teki saman testin ja sit sen mukaan meidät jaettiin niinku tasoryhmiin. Mulla oli vähän paineet siitä, mutta se oli oikeesti todella hyvä juttu. Koska nyt on silleen omatasoisessa ryhmässä, eikä koko ajan tarvi stressata, ettei osaa tai tietysti silleen. Mut nyt tää välitunti vissiin alkaa loppuun, joten mä menen jatkaa opiskeluun. Bye! Koulupäivä on nyt ohi ja me lähdetään Kominoon! Siellä on siis semmonen Blue Lagoon, tiedätkö, sellainen niinku... It's a sea. Yeah, blue sea. It's like so beautiful that you can't understand how beautiful it is. Yeah. We going? Yeah. There. Kaikki on muuten tosi hyvin, mutta mulla on yksi pieni ongelma. Mulla ei ole uimahousia. Täytyy löytää jostain. Niin kuin oikeasti pakko. En mä näe kehtaa uida. Yeah, I wanna see you too. Together one time, would you like to be my friend? How is this gonna end? Me ollaan nyt saavuttu satamaan, täällä on paljon väkeä ja katsokaa. The water is like mustika. Like mustika. Hei, mä opetin häntä vähän puhumaan suomea. Tää on nyt ilmeisesti meidän paatti. Mulla on ihan superhyvä fiilis ja tästä nyt matka kohti Kominoa voi alkaa. Mä en edes oikeastaan tiennyt, että se on mikään saari, mutta me mennään nyt tällaisella laivalla sinne. Laivalla sinne! Kyllä! Kyllä! Äsken tapahtui oikeesti ehkä maailmanhistorian hauskin tilanne. Mä menin kysyä tosta yhdestä puodista, mikä tossa oli, että hei, onks sulla jotain uimasortseja? Sitten oli silleen, joo, että mulla on tällaiset. Ja mä olin vaan silleen, okei, mä otan ne. Sitten se alkoi pyytää näistä jotain ihan jäätävää hintaa. Sitten mä olin vaan silleen, että why, että niinku, et miksi mun täytyisi maksaa näistä näin paljon. Sitten se oli silleen, että nää on Adidaksen. Mä olin vaan silleen, tämä ei ole Adidaksen logo. Pääsen ainakin uimaan ja nämä matchaa mun silmiin, niin eiköhän se nyt sit oo ihan ok. We are happy. We are so happy. Don't go
Nyt on uinnit uitu ja pakko oikeesti sanoa, että tää Blue Lagoon on niin ihana paikka. Tää vesi on niinku... Tää on ihan uskomatonta. Mä rakastan tätä. Mä en voi sanoa mitään muuta. Nää ihmiset on ihan super ihania ja... Ois ollut kiva olla tää vielä pidempään, mutta... Nyt on aika lähteä kohti hotellia. Sit meillä on hetki aikaa valmistautua, syödä, laittaa itsemme bilekuntoon, koska tänään tosiaan bileet illalla. Mutta... Nyt kohti hotellia. Mä saavuin hetki sitten hotellille, kävin suihkussa ja laitoin mun tukkaan sitä samaa suoraväriä, mitä mä laitoin siinä videossa, missä mä värjäsin mun hiukset pinkeiksi. Sitten mä ajattelin, että mä laitan tämmösen pannan, koska tuolla bileissä on siis ideana se, että siellä on semmosia UV-valoja ja kaikki valkoinen loistaa, joten mä ajattelin, että mä lähden nyt näillä vaatteilla. Girls, are you ready to party? Yeah! Ihan! Mä oon niin innoissani.